mä rupean kauppaa tekemään, niin mä avoimin korteen lähden niin kuin tekemään, että en mä sitä en mä ikinä ole päättänyt, kun mä aloitan jotain konehankintaa niin kuin vääntämään, että mä ostan esimerkiksi traktorissa sen jontikan, että ei se niin kuin semmoinen ole. Mutta totta kai se on vähän taakka, että kun jonkin merkkiin tottuu, niin ehkä se sitten tavallaan se vaan alintajunnassa sitten se on vähän niin kuin etusijalla, vaikka ei saisi olla. Ja jontikka on vielä vissiin vähän niin kuin traktorina niin kuin erilainen kuin nuo muut, siis niin hallinnalta. Se portaatkomossa, niin se valuu koko ajan, että jos se pääsee kaasut, niin se ei pysähdy kokonaan. Ja sitten on vasemmalla suunnanvaihtajat ja muuta, että sitten tavallaan niin kuin, sitten on jossain merkeissä, että se mennään vaan soikkarilla eteen taakse ja vähän kaasut pysähtyy, niin ne on tavallaan sellaisia, että se täytyy vähän niin opetella sitten uusiksi se filosofia siinä. Kummonen vaihtoväli sulla on ollut koneilla? Se on puuimurissa taisi olla viimeksi 5 vuotta. Nyt on 5. vuosi menossa, mutta mä ajattelin, että mä vielä menen yhden kierroksen 1 vuoden. Sanotaanko, että se tuntuu asettuvan tuohon 5-6 vuoden niin haarukkaan melkein oikeastaan niin kaikessa. Ja tietysti jossain peräkärryssä ja näin, mutta semmoinen tavallaan idea on ollut, että aika uusilla koneilla mä pyrin ajamaan korjaan ja perkaleen kalmista totta kai niin riittävän isoilla, mutta mahdollisimman pienillä. Eli se tavallaan, että se kalusto mulla kuitenkin mielestäni on, se ei ainakaan missään nimessä ole niin ylimitoitettu, että se koitetaan mennä sitten tavallaan niin kuin niillä mitä on, niin tehokkaasti. Mulla on lyvynopeudet 20 ja toi puidaan sitten sillä että se puimuri liikkuu koko ajan, että vaihdetaan sitten ruokatunnilla ja kahveetunnilla kuskia ja muita, että tavallaan se koitetaan sitä koneesta ottaa kaikki irti, mutta ne kuitenkaan on kamalan suuri. Sitten tietysti hiukan se, että oikein suuret koneet, niin sitten niiden jälleenmyyntiarvo tippuu nopeampaa, tavallaan kohtuu kokosta, niille on ostajia enemmän. Laskelma oikein, mutta kyllä se mun mielestä meni. Kun mä se myrkkyruiskuu kauppaa tein viimeksi, mulla oli ennen 20 metrinen. Mä ostin viimeksi 36 metrisellä huomistolla. Niin mä sain sen laskutoimituksen, että mun oli järkevämpää maksaa se väliraha siihen 36 metrin ruiskuun, mikä oli hinnaltaan 3-kertainen siihen 20 metrin ruiskuun, vaikka mä ajan sen 20 metrin ruiskuun ilmaisesti. Se laskee, että kuinka paljon tavallaan sitä viljaa jää viljelemättä niissä ajourissa, niin sieltä se vaan niin tulee, että siellä on niin välillä tavallaan niin yllättäviä asioita, mistä oikeasti voi tulla. Mutta lähtökohtaisestihan se on niin, että jos sä hyvinkonetta vedät, niin sillä ei ole mitään merkitystä, että onko sillä 10 000 € traktori vai 200 000 € traktori, jos se pystyy sitä vetämään tavallaan riittävällä nopeudella. Mutta sitten siellä tietysti on myöskin näitä elementtejä, mitkä tavallaan niin suoraan vaikuttaa siihen.